Mä otan videon. Joo. Mä osin ottaa avautuvan. Tervetuloa Desukonin cosplay-spektaakkeliin. Minä olen Trisha. En tietenkään aina ole Trisha. Joskus olen Igor. Voisin olla William. Tai kenties haluan vain uhrata ihmismassoihin. Olen tylsä ja tavallinen elinarippiläinen. Haluan myös esittää pahoitteluni lievästä viivästymisestä. Tuolla takahuoneessa oli sellainen yksi vängäri ja tiedäthän ne. Aivan. Se minusta. Puhutaanpa teistä, koska minä tiedän teistä aivan kaiken. Kaiken. Erityisesti sinä siinä. Onhan se Miku ihan söpö, mut oikeesti. Se on fiktiivinen hahmo. Ei oo sun vaipu. Ja sinä takarivistä, sinä sankarillisen näköinen uros. Te olette tulleet tänne seuraamaan cosplay-kilpailua, tarkemmin ottaen Euro-cosplay-kilpailua, jossa valitaan Suomen edustaja Euroopan mestaruuskilpailuihin Lontooseen. Varsin mahtava palkinto. Annaanpa sille uploadin. Ja tässä kilpailussa kilpailijoiden kohtalosta päättää kerrassaan säkenöivä tuomaristo, joka haluaisinkin nyt esitellä kutsumalla heidät lavalle yksi kerrallaan. Tuomaristossa on muun muassa kireiden korsettien herratar Aurora Baby Kujonen. Hänen seurassaan Eurocosplayn viimevuotinen edustaja Aki Kankku Rauhala. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä Eurocosplayn meidän ensimmäinen edustajamme ja tämänvuotinen World Cosplay Summit edustaja, joka lähtee sinne jonkun mun kanssa. Maiju Nahkaruusut Härkönen. Nämä kauniit ja tyylitietoiset ja kaikin tavoin henkilöt tekevät keskenään hyvin raskauttavia päätöksiä ja luultavasti vuodattavat miehisiä tai femiinisiä kyyneliä toistensa olkia vasten, koska he eivät vain haluaisi valita vain yhtä voittajaa. Mut sori hei, niin se menee. Menkää sitä jonnekin itkemään. Kiitos. Voisin pyöriä tällä lavalla ikuisesti, mutta luulen, että Hootti kaivaisi jostain jonkinlaisen sinkovälineen ja
tipun alas täältä. Joten lienee parasta, että me aloitamme. Ensimmäisenä kutsun lavalle Kamui Gakupon Vocaloidista. What? Ui vittu. Hän oli Helena Alajärvi. Kerrohan, minkälaista työtä tuollaisen esityksen harjoitteleminen ja suunnitteleminen vaatii? No, aikamoista, että mä aloitin joku puoli vuotta sitten tämän esityksen harjoittelun ennen kuin mulla tätä pukua edes olikaan. Ja siinä oli just noin kädenliikkeet, miten tätä katana oikeasti pyörittää kädessä, ettei saman tien niitä käsistä pois, ja se vaatii oikeinmoista harjoittelua. Mutta kyllä se sitten kumminkin aika hyvin onnistui, että paljon harjoittelua vaan vaatii, ettei sitten heti ensimmäisellä sekunnilla mene katana jonnekin tonne klonks toiseen nurkkaan, ja sitten on esitys ihan huonolaatuinen. Hyvin harjoiteltu sen näyttikin. Miten nämä vokaloidit, joihin saatoin myös tuossa alkujuonnossani viitata, ovat hirvittävän suosittuja tätä nykyään? Mistä ihmeestä tämä mahtaa johtua? No, se saattaa olla se, että nämä hahmot vaikuttaa tai onkin hirveän tämmöisiä yksinkertaisia just kossata, ja ne on hirveän yleisiä just sen takia, että niistä löytyy lähdekuvia, löytyy tietoa ja kaikkea tommoista, ja niitä on, vaikka niitä on niin monenlaisia, niin yleensä ihmiset ottaa jostain kumman syystä niin sen, just joku Miku, Haksunen Miku, Mekurinen, kaikki tämmöiset, niin mä yritin just etsiä tämmöisen vokaloidin, missä on vähän
jonkin verran enemmän sitä työtä sitten. Ja tämä hahmo, mikä just valitsin, oli siinäkin mielessä tuntuu hieman enemmän moniulotteisemmalta, koska tämä perustuu tämmöiseen oikeaan laulajaan. Siitä on muutettu se oikean laulajan ääni, kappin ääni tälle vokaloidille. Hyvin syväluottava ja analyyttinen vastaus. Olen sanaton. Kiitoksia. Ole hyvä ja mene paikallesi. Arvatkaa, alkoiko soida vanilla päässä. Seuraavana meille esiintyy Shin Sai Kai. Miten nämä on? Dynasty Warriors 7. Mikä mahtoi olla hauskin asia, jota käytit puvussasi? Mä luulen, että se oli pizzalaatikko. Minkälainen pizza? Semmoinen tän kokoinen suunnilleen. Mä haluan tuon kokoisen pizza. Hienoa. Kiitoksia. Menen paikalle. Seuraavana saamme vieraaksemme hänen kuninkaallisen korkeutensa Sindarian kuningas.
kaikki kun jää ennustamaan mitä mä oon riittänyt, kun on lähetyllä enää. Hän oli Laura Kimiä. No mistäs kaukaa sinä on tänne Lahteen tultu? Suoraan sanoen voin sanoa, että en ole ihan varma asiasta. Heräsin tuolta Mukkulan puistikosta ja sitten tulin tänne ja päätin ottaa vähän nostetta, että selviä syön liskodiskosta. Sentään tällä kertaa herätin vaatteet päällä. Joo. Mä niin tiedän tunnen. Kiitoksia paljon. Olkaa hyvä ja poistukaa. Tää on mun. Seuraavana on Lulu. Final Fantasy 10. Ääntä. Dead need guidance. You see, they envy. And in time, that envy turns to anger, even hate. They refuse to face the fate. They become fiends that prey on the living. How my ears.
kauan tällaista pukua on lähtenyt tehdä? Kyllä siihen on kulunut useampi vuosi, koska ensimmäinen versio tuli tehtyä sellaisilla taidoilla, joita olisi ehkä voinut parantaa. Hahmo on rakas, joten sitä on halunnut parantaa siis silleen kunnolla. Ja tää on oikeastaan 3. yritelmä. Tässä seison teidän edessä. Kunnioittavaa. Näin tuoreena äitinä, mikä on neuvosi toimivaan avioliittoon? Kun lisää vähän kipinää muualle kuin sinne makuuhuoneeseen, niin kyllä vaan palloleikin jää kesken ja roskat viedään kiltisti ulos. Kiitoksia. Mainitsinko, että olen hedelmällisyyden jumalatar, joten voin allekirjoittaa tuon kaiken. Näitä lappuja vaan löytyy koko ajan kaikkialta, en ymmärrä mistä niitä ilmestyy. Seuraavana Aeon, eli Aeon. Castlevania Judgment. Time. Welcome to the Time Rift. Time Rift. Speak sense, man. This is where you'll find what you desire. But first, there are many trials you must pass. My name is Aeon. Shall we begin the first trial? Kelloa pyöritteli Laura Lipponen. Aikasi on koittanut. Esitän kysymyksiä ja jos vastaat kysymyksiin väärin, niin sinut on eliminoitu. Ensimmäinen kysymys. Mikä on hahmosi rooli tässä pelissä? Siis mähän eliminoin niitä. Muita Castlevania hahmoja ei löytyy se paras. Tuletko itse olevasi se paras? Kyllä mä sit lopussa ne valitan. Kenelle mahdollisesti suosittelisit tätä eittämättä hyvin perheystävällistä ja lapselle soveltuvaa peliä? Jos joku jostain syystä ehkä on kuullut sellaisesta sarjasta kuin Death Note, niin tää
kyseinen piirtäjä on suunnitellut nämä hahmot tähän. Ja jos haluan nähdä Kiran sixpackillä, kannattaa pelata. Kyllä mä ainakin vois. Kiitos, hän menikin jo pois. Ei ne koskaan jää. Toivottavasti tää seuraava jää. On tää Maxi Soul Calibur biisi. Kumpi meistä? Se on siis iltapileissä. Pattokan pyörittelytaito järjesteli Jarno Liela. Kuinka monta eläintä on mahtanut menettää henkensä tuon takin vuoksi? Ne varmaan olivat onnellisia menettäessään henkensä. Onko Bruce Lee tuttu kaveri? Toisin kerran turpansa. Mä oikein Joo. Ootko koskaan ollut hiusmallina?
Malliskautit huomioon, myös ne alusvaatemalliskautit. Katsokaa. No niin, sekin meni jo. No niin. Onks mus jotain vikaa? Annaks mä ymmärtää liikaa? Ai se jäi. Me voidaan keskustella myöhemmin. Yes. I love my job. Seuraavana meillä lavalle saapuu minun kaula-aukkokaksoseni Claudette Vance. Aplodit. Queen's Blade Rebellion. Dead ass. Hold that skin. Päivi Asikainen, hyvä yleisö. Miten pääsee kuningattareksi? Kuningattareksi pääsee osallistumalla Queenbreast-turnaukseen. Minun tapauksessani voittaja ei halunnut kyseistä virkaa, joten sain sen, kun sijoituin kakkoseksi. Kelpais. Nyt kun kerran olet kuningatar, mikä on hallintastrategiasi? Hallitsen valtakuntaani lempeästi ja viisaasti, mutta pidän myös samalla yllä tiukkaa kuria ja järjestystä. Kerättiläisten roistot kitketään armotta. Ei kelpais. Eikö sinua hieman arveluta edustaa sarjaa, joka on tunnettu vähäpukeisista naisista ja eroottisuudestaan? Queen's ei ole edes pahimmasta päästä etsiä animea. Ja minun mielestä ihmisten pitää cosplayata sitä aihetta, mitä he haluavat. Olen myös huomannut, että cosplayajat pystyvät vaikuttamaan paljon mielipiteeseen tietyistä sarjoista. Jos tänään minun asuni ja esiintymiseni vaikutti positiivisesti Queen's Bladein, olen onnellinen. Hyvin jallaa. Kiitoksia. Haluaisin
tapahtuu illua. Niin, ne katselevat minua kaivosta. Ihan saarella, rakat ihmiset. Mitä kaikkea hauskaa pukuusi on käytetty? Housuni muodostuvat paistometristä kangasta, 8 metristä tukikangasta, rautalankaa, sähköjohtoa, 109 käsin maalattua nuppineulaa ja retkipatjo. Ei toi kovin hauskaa mielestä kuulostaa, ainakaan tekemisensä puolesta. Kiitoksia oikein paljon, kevään roskasia menee. Tämä on ihan kuin mun kantakaupan kanssa silleen, niin kuin sunnuntain aamulla, kun jalat tarttuu lattiaan, niin sit kun asuu johonkin silleen, että oi ruumis. Seuraavana saamme lavalle intergalaktisen superstaran Cheryl Gnome. Microsoft font. Not the button.
kuka näistä nyt pysyy kärryillä. Miten vertaisit Sibelius-talon tarjoamaan lavaa muihin kaikkialla ikinä? No toki tää on vähän alkeinen tää hologrammitekniikka, että vaatteidenkin vaihto pitää tehdä manuaalisesti. Ja hakaneuvoja oli enemmän kuin missään. Voin allekirjoittaa tuon. Miksi tällainen esiintymisasu tällä kertaa? Niin, siis yleensähän minä esiinnyn vähän vähemmissä vaatteissa, mutta manageri oli sitä mieltä, että ehdottomasti kun tulee Lahteen tähän aikaan pitää pukeutua lämpimästi, koska joku sellainen ilmiö kuin desusää. Mä vielä vähän epätellä, mikä se on. Ja on vähän ehkä turhankin lämmin, mutta pakko luottaa, että se desusää iskee vielä jossain vaiheessa. Kyllä se iskee, se on tilattu. Kiitoksia oikein paljon. Täytyy itse laittaa, kun ei kukaan muu tukemassa. Seuraava onkin sitten viimeinen Eurocosplay-karsinta ihminen, mutta älkää vielä poistu, kun sen jälkeen tapahtuu asioita, joista minä saatan olla vastuussa. Kutsukaa meidän viimeisenä, mutta ei todellakaan, todellakaan vähäisimpänä lavalle Signum. Ääntä. Mitä luulet, lassoti ja Indiana Jonesin lasso? Kumpi voittaa? Minun tietenkin. Syystä että? Siinä on Devi. Hans
siivomaan jotain muuta jossakin muualla. Rahaa. Eurocosplay-kisaajat olivat siinä. Tuomarissa menee nyt tai on jo mennyt pois. En näe heitä, koska minä en näe teitäkään, koska on pimeää.